Siis niinku pieni mitä mä tiedän mitä sä naurat, mut siis niinku ne naurat. Riistapolku aika synkeä näytelmä, mutta se on sillä lailla synkeä, että se on mun mielestä jo niinku riemukas, koska se käsittelee niin kipeitä aiheita, mutta se tekee sen silleen hyvin kevyesti mielestäni, hyvin kevyesti, hyvin tavallaan vaivihkaa, vaikeita asioita, johon kaikki todennäköisesti niinku osaa samaistua. Lienee kaikille tuttua se, kun lähtee omien tunteidensa vietäväksi, eikä ole mitään työkaluja tarkastella omaa tilannetta kriittisesti. Aihe on semmoinen, että siinä on niin monia ristiriitoja niin sanotusti, että tätä pitää miettiä myös tehdessä, että millainen tästä tehdään. Että tätä ei oikein voi vaan läiskiä, varsinkaan näinä päivinä. Miten pitääkö tähän musaa? Jos ei työryhmällä olisi yhteistä huumoria, niin, niin olisi hyvin vaikea työskennellä. Lauri jakaa hyvin avoimesti kaikki tyhmätkin ideat. Totuttaudutaan nyt tähän näkyyn sitten. Riistapolun tekstissä mua koskettaa se ihmisten tavallisuus. Siinä ei ole niin kuin hyviä eikä pahoja, vaikka on draama kyseessä ja jopa tragediaksi yltyvä sellainen, niin ihmiset on niin tunnistettavia siinä tavallisuudessaan. Kaikki on vain ihmisiä, jotka yrittää selviytyä maailmassa, jossa kaikki ei aina mene niin kuin pitäisi.